kulttuuritoritilojen tarjoamisesta tapahtuman käyttöön. Kiitos aktiivisille ohjausryhmälle, kiitos kaikille teille asiantuntijoille, näytteille asettajille ja sidosryhmille. Kiitos loistavalle luottojuontajalle Tommille lavalle, joka kerta jaksat meidät yllättää ja pidät loistavasti energiaa yllä ja fokuksemme aiheessa tarinan kerronnallasi. Kiitos. On 10 sivua, että hetki menee. Kiitos yllätysesiintiä Elisa, kiitos Enterprise Europe Network Mari, kiitos Tekniikka Olli-Petteri Markus, valo, ääni, kuvaus, kiitos Masterplan-hanke Kirsi, Kasperi, Arttu ja ennen kaikkea kiitos meidän operatiiviselle klusteritiimille. Ja kiitos myös Navitas-kehitys, Savon ja Savon ammattiopisto. Ja jos joku jäi mainitsematta, niin kiitos.